Vasta muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika Julia. Nyt poika sanoo, se kylpäisee laulaa ja huutaa, kannusta champagnea. Meidän poika... Aika on puoli minuuttia vielä 5-3 vastaan Juolevi. Kiekkuja lällää, katsella mällää. Meidän poika on tullut kotiin. Kevään tullessa alkaa se kiima, alkaa kellosta loppua tiima. Vielä viimeisiin tosikoitoksiin. Hyvä vaihto nyt, Suomella hyökkäyspäivä. Puljärvi! Fantastinen syöttö ja mikä ratkaisu! Saavat nyt kapteeni käsille nostaa, halaa suhtelee kun omaa lastaan. Puljärvi hyökkäysalueelle sisään, Saarella kiekkoon. Hakee Saarella, ei se estyy!